Halleluja. Väkevä nimi, Elias. No niin. Herra on hyvä. Amen. Joo, on ilo olla täällä. Jumalan rauhaa ja armoa teille kaikille. Helmikuussa me taidettiin olla täällä silloin viimeksi. Ja sekin oli ihana kokous. Ja täällä on taas näin tuolit melkein kaikki täytettynä. Ilo tulla tänne Pieksämäelle. Herra on paljon varannut tänne Pieksämäelle, minä oikein koen sen taas, kun me tullaan tänne. Ja olkaa vain uskollisia ja lujia siinä rukoustaistelussa, minkä Herra on laskenut teidän sydämellenne. Että älkää vaipuko epätoivoa, vaikka kovasti yrittää kaikki vastustus tulla päälle. Me vielä kestämme hetken ja sitten me saamme iloita ja riemuita. Näin me uskomme, eikö totta? Otetaan tästä Johanneksen ilmestyskirjasta, ensimmäisestä luvusta, nämä tervehdyssanat 4. jakeesta alkaen, tässä Johannes 7. Aasian seurakunnalle, mutta otetaan siitä tälle seurakunnalle, joka on koolla Jeesuksen nimessä, tässä tilassa Pieksämäellä. Armo teille ja rauha häneltä, joka on, ja joka oli, ja joka tuleva on. Ja niiltä 7 hengeltä, jotka ovat hänen valtaistuimensa edessä. Ja Jeesukselta Kristukselta, uskolliselta todistajalta, häneltä, joka on kuolleitten esikoinen ja maan kuningasten hallitsija. Hänelle, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. Ja tehnyt meidät kuningaskunnaksi, papeiksi Jumalalleen ja Isälleen. Hänelle kunnia ja voima. Aina ja iankaikkisesti. Amen. Katso, hän tulee pilvissä, ja kaikki silmät saavat nähdä hänet. Niidenkin, jotka hänet lävistivät, ja kaikki maan sukukunnat vaikeroitsevat hänen tullessansa. Totisesti. Amen. Pian me saamme nähdä, kun hän tulee pilvissä. Mutta sitä ennen me saamme täällä valmistautua siihen, ja Herra meitä valmistaa jokaista. Päivä kerrallansa, vuosi vuodelta, että me olisimme valmiita hänen tulemukseensa. Se on hänen työnsä, hänen tekonsa, kun me vain suostumme siihen ja olemme yhteistyössä hänen kanssansa. Jeesus haluaa, että yksikään ei jäisi tänne matkalle, vaan että jokainen meistä pääsisi perille. Se on isän tahto, se on Jeesuksen tahto. Jos me otamme ja pysymme hänen lupauksissaan, jotka lupaavat, että jokainen, jonka isä on antanut Jeesuksen käteen, niin häntä ei kukaan ryöstä Jeesuksen kädestä. Siihen uskoon ja luottamukseen me saamme, toivomme pistää, että Jeesus on todella kantanut kaikki meidän syntimme ja on kaikki valmis antamaan anteeksi, aina kun me tulemme hänen luoksensa. Me hairahdumme monin tavoin tässä matkan varrella. Me lankeamme pois. Me teemme pahoin. Tahattomasti me voimme tehdä syntiä. Ja Jumala on armollinen ja hän on valmis antamaan meille anteeksi. Hänen armonsa on iankaikkinen. Se ei lopu. Jos me emme lähde pois hänen luotansa, jos me emme hylkää häntä kokonansa, jos me emme luovu Jeesuksesta ja ala kieltämään häntä, niin että me emme koskaan enää tahdokkaan palata. Silloin me olemme vaarallisella paikalla, mutta jos meidän sydämessämme on pienikin halu jäljellä, jos meidän sydämessämme on pienikin kipinä jäljellä Jeesuksen puoleen, vaikka me olisimme kuinka syntiä tehneet, niin me saamme tuhlaaja pojan ja tytön tavoin tulla takaisin armoistuimen luokse. Ja hän armahtaa meitä. Siihen meidän täytyy toivomme laittaa. Mutta tällä tiellä on monenlaisia mutkia. Tällä tiellä on monenlaisia kompastuskiviä. Ja tällä tiellä on monenlaisia vuoria ja laaksoja. Ja niiden kaikkien lävitse ja niiden kaikkien ylitse Herra Jeesus kuljettaa meitä vuosi vuodelta.
Me emme pysty siitä yksin selviytymään. Kukaan meistä ei omassa voimassaan, kukaan ei meistä pysty olemaan niin kyvykäs eikä taidollinen, että me voisimme päästä perille ilman Jeesusta. Siksi me saamme tulla aina hänen luoksensa avuttomana, heikkoina, vajavaisina, epäonnistuneina. Me saamme tulla aina sellaisena kuin me olemme. Meidän ei tarvitse parannella itseämme. Meidän ei tarvitse näyttää paremmalta kuin olemme, koska Jeesus tuntee meidät paremmin kuin me itse tunnemme. Sinä saat luovuttaa kaikki pienet ja kaikki suuret asiat hänelle. Se on niin valtava lohtu tuo isän rakkaus, tuo isän huolenpito, mitä hän on antanut meille poikansa sovitustyön ja lunastustyön kautta. Golgatan keskimmäisellä ristillä hän huusi, se on täytetty. Sinä et voi laittaa siihen mitään lisää. Sinä et voi laittaa siihen mitään sellaista, joka tekisi siitä parempaa. Se on täydellinen pelastus. Sinun ja minun edestä. Tämä täytyy meidän muistaa näinä viimeisinä myrskyn aikoina. Kun vihollinen käy meidän ympärillä ja syyttää meitä, yrittää painaa meitä alas ja yrittää lannistaa meitä kaikella tavalla. Ja se monta kertaa onnistuu hetken ja sitten me taas pääsemme siitä pälkähästä, niin kuin sanotaan. Koska Herra tulee ja auttaa meitä. Herra tulee ja auttaa meitä. Hän sotii meidän puolestamme. Me emme itse voi vastustaa sillä tavalla vihollista, että me lähdemme omassa voimassa häntä vastaan hyökkäämään tai kukistamaan häntä. Koska Jeesus on jo hänet voittanut. Me vain pysymme totuudessa ja vain seisomme kupeet vyötettynä totuuteen. Me otamme tästä sanasta ne lupaukset ja tartumme tähän sanaan. Ja mietiskelemme ja puhumme tätä sanaa, luemme sitä, syömme sitä, elämme siinä, vaellamme siinä. Ja silloin me olemme Jumalalle alamaisia, niin tuo vihollinen väistyy meistä valheinensa. Hän tekee sen meidän puolestamme Jeesus Kristus, joka on voittanut kuoleman vallat, perkeleen vallat. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä, viidennessä toista luvussa, siinä 50 jakeesta loppuun tuon luvun lukee näin. Mutta tämän minä sanon, veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä, viimeisen pasunan soidessa. Sillä pasuna soi, ja kuolleet nousevat katoamattomina, ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutuman katoamattomuuteen, ja tämän kuolevaisen pitää pukeutuman kuolemattomuuteen. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen, ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, silloin toteutuu se sana, joka on kirjoitettu. Kuolema on nielty, ja voitto saatu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun otasi? Mutta kuoleman ota on synti, ja synnin voima on laki. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Hän sanoo, joka antaa meille voiton. Kiitos olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa lujat, järkähtämättömät, aina innokkaat Herran työssä, tietään, että teidän vaivan näkönne ei ole turha Herrassa. Kun hän tulee jonain päivänä pilvissä ja me saamme tulla hänen luoksensa, hän antaa meille voiton kaikesta. Meidän ei tarvitse murehtia. Hän on luvannut pitää meidät pystyssä.
aina luvannut meille sanassansa. Kun me monta kertaa saatamme katsoa jonkun toisen vaellusta, me saatamme ehkä alkaa arvostelemaankin jonkun toisen vaellusta. Ehkä pahat ajatukset on kylvetty meidän päähämme vihollisen toimesta, ja me luulemme, että ne ovat meidän omia ajatuksiamme. Koska tuo vihollinen on taitava, tuhansien juonien mestari, voi laittaa sellaisia ajatuksia minä persoonassa meidän ajatuksiimme, jotka eivät kuitenkaan ole meidän omiamme. Me saatamme silloin luulla, että me ajattelemme pahoin ja menemme siihen mukaan, siihen valheeseen. Me saatamme alkaa tuomitsemaan ja arvostelemaan toisia veljiä ja sisaria ja niitä, jotka palvelevat myöskin Herraa eri tavalla. Mutta Herra sanoo sanassaan, että mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa, sillä oman isäntänsä edessä hän seisoo tai kaatuu. Mutta Herra on voimallinen pitämään hänen pystyssä. Näin me monta kertaa alamme langettamaan negatiivisilla ajatuksilla tuomioita toisille veljille ja sisarille ja murehdutamme pyhää henkeä. Meidän tehtävänä on antaa ne kaikki asiat tiedoksi Herralle, jos me näemme jonkun veljen tai sisaren vaeltaman sillä lailla, että se ei kirkasta Kristusta. Rukoilen hänen puolestansa, siunaten häntä ja pyytäen, että Herra auttaa häntä. Mutta jos hän tekee syntiä, niin että me näemme tuon todella tapahtuvaksi, ja jos se ennen kaikkea kohdistuu myös sinuun jollain tavalla, niin silloin sinun asiasi on tietenkin rukouksen jälkeen mennään nuhtelemaan tuota osapuolta, pyrkiäkseen saamaan hänet myöskin oikealle raiteelle. Jos joku näkee veljensä syntiä tekevän, joka ei ole kuolemaksi, niin rukoilkoon hänen puolestansa, sanotaan myös sanassa. On myöskin syntiä, joka on kuolemaksi, ja siitä en sano, että olisi rukoiltava. Näin myöskin Raamattu todistaa. Mutta joka veljensä palauttaa synnin tieltä, hän pelastaa hänen sielunsa. Tähän tapaan meillä on selkeitä ohjeita Raamattu täynnä, mutta meillä on turva hänessä. Meidän ei tarvitse sillä tavalla alkaa tuomitsemaan toisia, kanssaveljiä myöskään, eikä sisaria, vaan rukoilla heidän puolestansa, koska Herra on voimallinen pitämään hänet pystyssä, sana lupaa. Tässä tämä oikeastaan kehoitus tässä ensimmäisen korintolaiskirjeen 15. luvun 58. jakeessa on se kaikista tärkein, että kun hän ilmoittaa, että meillä on tuo turva, koska Jeesus Kristus antaa meille voiton, tai Jumala antaa meille voiton Jeesuksen Kristuksen kautta, että me pääsemme lopulta perille, jos me uskomme siihen. Jos me uskomme, koska se usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja mehän olemme pelastetut toivossa. Mehän olemme pelastetut siinä toivossa, että me pääsemme perille. Ja mikä on se toivo, joka on jo täyttynyt, jonka näkee jo täyttyneen. Eihän me sellaista toivo, minkä me olemme jo saaneet, vaan me toivomme sitä, mikä on tuleva. Ja sen tähden meidän uskomme, se ratkaisee, että me uskomme niihin lupauksiin. Me uskomme todella siihen, että Jeesus Kristus on kuollut meidän puolestamme ja hän on lunastanut meidän sielumme. Ja hän on voimallinen viemään suunnitelmansa loppuun asti. Niinhän Paavalikin filippiläisille kirjoittaessansa turvasi siihen lupaukseen. Paavali filippiläiskirjan ensimmäisessä luvussa hän sanoi 6. jakeessa, kun hän kirjoittaa Filippin seurakunnalle, että varmasti luottaen siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivään saakka. Siis Paavalilla oli varmuus siitä. Hän julkisesti kirjeessä voi kirjoittaa sen tuolle Filipin seurakunnalle, että varmasti luottaen siihen, koska kehen hän luotti? Hän sanoi toisaalla, että hän tuntee, hän tietää,
kehen hän luottaa, koska hän tuntee hänet. Tuo lupauksen antaja, hän on uskollinen. Siksi me voimme luottaa, niin kuin Paavalikin sanoi, että varmasti luottaen siihen, että hän, eli Kristus, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivän saakka. Se on hänen työnsä kaikessa. Hän tekee sen kaiken, jos me emme vastusta. Ja silloinkin, kun me vastustamme, me saamme kamppailla oman aikamme sitä Jaakobin painia. Mutta lopulta tulemme huomaamaan, että se vastus on kuitenkin liian kova. Ja me joudumme huutamaan, että minä en päästä sinua ennen kuin sinä siunaat minua. Valehtelija yrittää valehdella, tuoda meille epäuskoa, toivottomuutta, kaikkia semmoista, että me alkaisimme epäilemään tuohon lupaukseen, joka on luja ankkuri, toivon ankkuri. Sellainen, josta me voimme ottaa kiinni, koska Jeesus Kristus edeltäjuoksijana meni kaikkein pyhimpään. Vihollinen yrittää valehdella ja käyttää kaikenlaisia keinoja lannistaaksensa meidät. Ahdistaaksensa meidät väsymykseen ja uupumukseen, että me emme jaksaisi olla innokkaita Herran työssä. Että me katsoisimme, että me alkaisimme katsomaan olosuhteisiin. Me alkaisimme katsomaan niihin, mitkä meidän ympärillä ovat. Vaikka Herra sanoo ihan selkeästi rohkaisen, että me emme vailla näkyväisessä, vaan uskossa. Vihollinen yrittää kaikella tavalla meidän perheolosuhteissa, meidän työpaikalla, meidän harrastuksissa, meidän elämämme jokaisena päivänä tuoda semmoisia tilanteita, jossa me alkaisimme kiinnittämään mahdottomiin olosuhteisiin, niihin mikä on toivottomia meidän silmiemme ja ymmärryksemme käsittää. Ja me vaipuisimme epäuskoon ja toivottomuuteen. Se on syntiä silloin, jos me emme luota enää. Koska jos me emme enää usko, että Jeesus Kristus on minun Herrani, koska silloin hän on minun Herrani, jos minä uskon, että hänellä on kaikki valta minun elämässäni. Koska hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, ja jos sinä olet luovuttanut elämäsi Herralle, niin hänellä täytyy olla kaikki valta myöskin sinun elämääsi. Ja hän on voimallinen viemään hyvän aloittamansa työn loppuun. Mutta niin monta kertaa me vaivumme epäuskoon ja epätoivoon. Ja tuo masennus, ahdistus, se yrittää laittaa meille esteitä, että me emme tekisi Herran työtä, me emme todistaisi, koska vihollisen juonet ovat tulleet meidän elämäämme. Me emme ole rohkeita, koska vihollinen valehtelee, että sinä et uskalla. Me emme ole kelvollisia, koska jo lapsuudesta asti vihollinen on valehdellut, että sinä et kelpaa mihinkään. Jeesus ei sinulle sano sillä tavalla. Jeesus sanoo sinulle joka päivä rakkaudella, että minä rakastan sinua ja sinä kelpaat minulle. Koska hän on omalla verellänsä lunastanut sinut. Ja sinä olet voimallinen hänessä. Kaiken sinä voit hänessä, joka sinua vahvistaa. Omassa itsessäsi sinä saat olla heikko. Sinun täytyy olla heikko. Mutta heikkona sinä saat tulla Herran eteen ja antaa itsesi voimattomana, avuttomana, kelvottomana. Sellaisena, mitä omassa itsessäsi olet, syntisessä lihassa. Ottaa vastaan tuon Jumalan lahja vanhurskauden ja sen kautta kelvata Jumalalle. Ja hän käyttää sinua, miten hän käyttää. Hän antaa sinulle voiman todistaa. Hän antaa sinulle voiman kävellä. Hän antaa sinulle voiman elää. Hän antaa sinulle voiman puhua ja kirkastaa Kristusta. Ei tarvita suuria, valtavia evankeliumiskampanjoita.
että sinun yksin täytyisi valloittaa koko Pieksämäki tai Varkaus tai Jyväskylä tai mistä tahansa sinä oletkaan tullut. Katso, kun Jeesuskin tuli vain yhtä varten kerrallansa. Jeesuskin tulee aina yhtä varten kerrallansa. Jokainen ihminen on hänelle niin tärkeä, niin kallisarvoinen. Hän rakastaa jokaista, siksi hän haluaa, että me kiinnitämme katseemme siihen yhteen ihmiseen kerrallaan. Kyllähän me niin monta kertaa haluaisimme olla valtavia evankelistoja, jotka valloittavat koko Suomen kerrallaan. Tai koko paikkakunnan. Mutta ennen kuin meistä voi tulla mitään evankelioivaa, suurtapahtumien julistajaa tai jotain ihmeellistä, joka mukamas on niin ihmeellistä monesti. Meidän täytyy olla siinä vähässä uskollisia. Jeesus haluaa, että me kirkastamme Kristusta jokaisena päivänä. Meidän täytyy uskaltaa luottaa Herraan. Koska tänä aikana vihollinen tulee meidän päällemme yhä voimallisemmin ja yhä voimallisemmin. Ja niin kuin me tiedämme, että tulee sanan ilmoittaa Danielin kirjan siinä 7. luvussa, kun puhutaan näistä profetaalisista ajoista. Siellä ilmoitetaan viimeisestä ajasta ja 2 ajasta ja 1.5 ajasta. On joku tällainen 3.5 ajan jakso, joka todennäköisesti voi olla 3.5 vuoden aika. Mutta siinä sanotaan, että ajaksi, 2 ajaksi ja 1.5 ajaksi. Eli siinä on 3.5 aikaa. Joku aika on tuleva, jolloin viholliselle annetaan valta. Ja se tulee tappamaan, hävittämään korkeimman pyhiä. Katsotaan täältä Danielin kirjasta 7. luvusta. Ja siellä tämä jakso sanoo näin, 25. jakeessa hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi ja 2 ajaksi ja 1.5 ajaksi. Ja sen jälkeen puhutaan siitä, että sitten oikeus istuu tuomiolle ja hänen valtansa otetaan pois. Ja hävitetään ja tuhotaan loppuun asti, ja valtakunta ja valta ja valtakuntien voima kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on iankaikkinen valtakunta, ja kaikki vallat palvelevat häntä ja ovat hänelle alamaiset. Eli silloin meidän Jeesus Kristus on asettanut kaikki jalkojensa alle, ja hän, kun hän on asettanut kaikki jalkojensa alle, antaa valtakunnan isälle takaisin. Tässä puhutaan tuosta 3.5 ajan jaksosta, jolloinka tämä vihollinen hävittää korkeimman pyhiä. Tämä suomenkielinen käännös on harhaan johtava sillä tavalla, että jos puhutaan hävittää, niin minulle voi tulla ainakin mieleen, että sieltä vain pyyhkäistään pois näin. Että tuosta vain sillä on sellainen valta, että se meitä uskovia, meitä pyhiä hävittää, tuhoaa sillä tavalla, että me kuolemme. Näinkin varmasti saattaa käydä, mutta tuo sana, mikä on tuossa hebrean kielellä, se on bel-av. En osaa hebrea lausua, mutta bel-av-sana tarkoittaa suomeksi käännettynä, että väsyttää henkisesti. Englanniksi se on käännetty wear out sanalla, eli kuluttaa loppuun. Eli tämä hävittäminen tapahtuu väsyttämällä henkisesti. Ja varmasti sinä, joka olet matkaa taivaltanut, saatat tuntea, kuinka koko ajan tämä ilmapiiri on tullut enemmän ja enemmän sellaiseksi masentavaksi ja rasittavammaksi ja väsyttävämmäksi nimenomaan henkisesti. Mehän saamme siitä jo esikuvan siinä ajassa, kun Israel oli Egyptissä
Faarao väsytti henkisesti uuvuttamalla heitä kaikella työn teolla, väsyttämällä heitä, että heillä ei ollut enää voimia eikä ollut enää aikaa palvella Jumalaa. Tämä samainen esikuva täyttyy viimeisinä päivinä sen 2 tai 3,5 ajan aikana. Silloin meillä on todellinen taistelu, että me pysymme valveilla, että me otamme kiinni totuudesta, me pysymme siinä sanassa, koska niin kuin tämä veli todisti, niin tämä sana Jeesus Kristus on meidän arkkimme, hän on meidän Nooan arkkimme. Ja ainoastaan siinä on pelastus. Ainoastaan sanassa me voimme pysyä pystyssä. Sanan kautta me voimme voittaa vihollisen vallan. Samalla tavalla kuin Jeesuksen luoksekin tuli erämaassa tuo vihollinen, kiusaaja, perkele, millä nimellä nyt kutsutaankin. Siellä samalla tavalla Jeesus sanalla kumosi vihollisen väitteet ja valheet. Hän sanoi, kirjoitettu on. Samalla tavalla kuin hän aloitti toimintansa, hän sanalla ajoi ulos riivaajat. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, joka erottaa sielun ja hengen ja nivelet ja ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tutkija. Se tunkee läpi niin kauan, kunnes se tekee tuon erotuksen. Siksi meidänkin tulee olla paljon syömässä sanaa, paljon kuulemassa totuutta tuota Jumalan sanaa. Ei mitään korvasyyhyn puhuttua, vaan Jumalan aitoa sanaa. Ja silloin kun me olemme täynnä tuota Kristuksen sanaa, niin silloin meistä erottuu pois se, mikä ei ole henki, vaan mikä on sielullista. Sellaista, mikä ei ole totuudellista, vaan mikä on vääryyttä. Sielullinen viisaus, se on riivaajien viisautta, sanotaan sanassa. Ja sellaisia riivaajien oppia on tämä lopun aika täynnä. Sellaisia eksyttäviä henkiä ja riivaajien oppia on tämäkin maa täynnä. Siksi meidän jokaisen täytyy ottaa tämä sana vastaan, niin kuin se on kirjoitettu ja meille annettu. Ja tässä pysyä. Ja tästä ei milliäkään antaa periksi. Jos mikä tahansa opin suunta, tai mikä tahansa tunnustuskunta, tai kuka tahansa julistaja, niin kuin minäkin tänään puhun, jos se on Raamatun vastaista joltain osin, niin se pitää hylätä. Sitä ei saa ottaa vastaan. Koska ainoastaan tämä sana vie meidät perille, ja sana on totuus, ja totuus tekee meidät vapaaksi. Siksi meidän tulee olla täynnä Kristusta, täynnä sanaa, että me pystyisimme näinä viimeisinä aikoina myöskin väkevästi palvelemaan Herraa. Sen tähden rakkaat veljet, veljeni olkaa lujat, järkähtämättömät ja aina innokkaat Herran työssä, tietäen, että teidän vaivan näkönne ei ole turha Herrassa. Monta kertaa sinun elämässäsi on saattanut olla sellaisia tilanteita, että sinä olet saanut sydämellesi palvella Herraa, mutta sinä et olekaan pystynyt lähtemään liikenteeseen, tai sinä et ole voinut mennä sitä toteuttamaan. Ehkä sinulla on jotain säännöllistä työtä, palvelutyötä, mitä sinä olet pienessä mittakaavassa tai suuremmassa tehnyt. Ja ehkä jonain päivänä on saattanut tulla niin, että kun sinun on täytynyt lähteä tai olet saanut lähteä, niin oletkin tullut sairaaksi. Olen saattanutkin kokea yhtäkkiä jonkun takaiskun terveydessä. Ja tunnet oikein ihmeellisellä tavalla, että miten tämä nyt juuri tähän hetkeen tuli. Herra koettelee meidän uskomme. Minä kerron sinulle yhden esimerkin omasta elämästäni. Näitä tällaisia esimerkkejä emme voi yleistää omaan elämäämme, mutta nämä voi jäädä puhuttelemaan sinulle. Mitä tarkoittaa usko? Tässä sairaudenkin alueella monta kertaa meidän täytyy tunnistaa sydämessämme, mistä on oikeasti kysymys. Monta kertaa omassa elämässäni
kun on lähtenyt palvelutyöhön tai on pitänyt lähteä, niin on tullut joku sairaus. On tullut joku flunssa tai joku tunne, että kurkku menee tukkoon tai joku ääni alkaa putoamaan, että siitä ei tule nyt mitään ehkä puhumisesta. Monta tapausta olisi tällaista. Mutta kerron nyt yhden esimerkin. Silloin vielä tein Pietarissa evankeliointityötä. Kävimme evankelioimassa siellä pääsissä juutalaisia, Venäjän juutalaisia. Ja olin Suomessa kahtena päivänä, olin tulkkaamassa erästä Israelista tullutta pastoria. Minut pyydettiin apuun, koska siellä oli joku vakinainen tulkki. Oli jo joutunut pois, että en tiedä mikä oli hänelle este tullut, mutta kiersin hänen kanssansa muutaman päivän täällä Suomessa. Ja sinä aikana tunsin, kuinka alkoi tulemaan sairaus. Minun ääneni alkoi pettämään ja tuli tämmöinen flunssa-olo ja kuume alkoi ikään kuin tulemaan ja nousemaan. Ja en tietenkään mitannut, mutta ne kaksi päivää pystyin palvelemaan. Ja sen toisen illan jälkeen, kun me lopetimme, niin sen jälkeen minun ääneni katosi täysin. Minä en pystynyt enää yhtään puhumaan. Ja seuraavana aamuna 5 aikaa oli lähtö Pietariin. Siellä yöllä minä en voinut tulla kotiin yöksi. Minä olin tietyssä paikassa yötä ja valmiina lähtemään sieltä Pietarin matkalle. Yöllä nousi kova kuume. Minä tärisin ja hikosin ja oli kylmä vuoron perää. Ja en mitannut sitä kuumetta, mutta voisin sanoa, että varmasti oli 39-40 välillä. Ääni oli mennyt kokonaan. Ja tiesin, että tämä on inhimillisesti täysin järjetöntä lähteä millään tavalla Pietariin asti matkustamaan. Ei ole edes voimaa. Siellä sairastutaan kaikki kanssamatkustajat ja ne perillä olevat vanhat ihmiset, mitkä yleensä oli vanhempia ihmisiä, jonka luona me käytiin, ja jopa sairaita paljon. Siis järjellä ajateltuna, kun katsoo olosuhteisiin, minulla ei ollut voimaa lähteä ja en olisi millään ajatellut, että voin selvitä sitä matkasta tuollaisessa sairaudessa. Olisin voinut saada kuoleman sairauden. Ja ei ole mitään hyötyä minun mennä, koska olen vain yksi muista. Mutta sydämessä tiesin, jotenkin vain tiesin sydämessä, että Herra tahtoo, että minä menen. Ja minä en ymmärtänyt mitään muuta kuin minä vain siihen pieneen tunteeseen tarrauduin. Vaikka järki sanoi, että älä lähde. Sinä olet edes vastuuton. Minä lähdin koko matkan nukui istuallaan. Menimme majapaikkaan ja sattui sillä tavalla, että sinä yönä sähkö tai mikä lämmitysjärjestelmät ei toiminut. Ja siellä oli valtavan kylmä. Ja kaikki peitot ja vaatteet, mitä oli mukana ja löytyi sieltä kaapeista päälle. Ja siinä samaisessa horkassa yritin saada unta sinä yönä. Seuraavana aamuna olotila oli edelleen karmaiseva. Ja menimme sinne yhteyshenkilön puolelle. Ja sielläkin vielä olotila oli hirvittävä. Mutta lähdin vain sinne koteihin. Ja tiedättekö, kun ensimmäiseen kotiin menimme siinä ovella. Julistin evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta heille. Sain rukoilla heidän puolestansa ja joka ainut, joka oli siinä huoneistossa, tuli uskoon. Ja siellä tapahtui ihmeitä, että sairaita parani, joista 3 ihmistä tuli seuraavalla matkalla 1 kuukauden päästä meidän eteemme yllättäen, jotka todistivat, että he paranivat. Kukaan ei sairastunut meidän porukasta. Paluumatka oli aivan erilainen. Tällaisia samanlaisia tapauksia on monta kertaa Jumala laskenut. Mutta jos me olisimme tyytyneet siihen, niin kuin me monesti tyydymme, jos minäkin olisin järjen päätelmillä ajatellut. Mutta jos me tiedämme, että Herra on meidät laittanut johonkin tehtävään, niin kuin hän oli tuon kutsun antanut, vaikka se tuntuisi järjeltä mahdottomalta, hän koettelee meidän uskomme. Ja tuleeko se kirkastetuksi, tuleeko se kullan kaltaiseksi puhdistetuksi se meidän uskomme, se ei tule muuta kuin koettelemuksissa. Taloudellisella puolella sinä voit, minä nyt jostain syystä kerron sinulle muutaman esimerkin omasta vaelluksesta. Minä en koskaan juuri puhu näistä taloudellisista asioista, koska minä olen lähtenyt liikenteeseen vain luottaen Herraan. Olen jättänyt kaiken ja minulla ei ole
kertakaikkisesti tänä päivänä tästä yhteiskunnasta mitään sellaista, mitä yhteiskunta minulle antaisi, vaikka minulla lain mukaan saattaisi tänäkin päivänä vielä olla mahdollisuus siihen. Minulla ei ole mitään sellaista, joka antaisi minulle jokapäiväisen leivän ja toimeentulon, vaan yksin Herra. Ainoastaan Herra. Ja minä olen tällä tiellä nyt näitä työtä tehnyt sen reilun 3 vuotta. Tällä tavalla Herra opetti, kun hän ensi alkoi näyttämään sitä, että hän todella on luotettava pitämään huolen, kun hänelle kaikki asiat tuo tiedoksi. Jos sinä päivänä 2007 vuonna, kun minulla oli kutsuja lähteä palvelemaan ennen vuoden vaihdetta, niin tuli meille kotiin sellainen yllättävä, ihana uutinen. Lasku, joka oli kerääntynyt pitkältä ajalta, koska me olimme rakentaneet omakotitalon. Ja silloin, kun me saimme siihen muuttaa, niin minä jätin maallisen työni, joka sekin on täysin järjenvastaista. Mutta rakennusajalta siihen asti, kun ensimmäinen vuosi oli jo asuttu pitkälle yli 1,5 vuotta, tuli ensimmäinen sähkölasku. Ja sen sähkölaskun summa oli yli 1500 euroa. Täysin mahdotonta saada mistään yhtäkkiä 1500 euroa. Se tuli vielä sopivasti, että joulun alla. 2 viikkoa oli eräpäivä siitä, kun lasku tuli. Jos normaalisti me toimisimme, minä olisin masentunut, vaimo olisi masentunut, meidän taloutemme olisi näyttänyt, että tämä romahtaa. Me emme saa laskuja maksettua, lainoja maksettua, me emme saa ruokaa ja joulu tulossa. Ja sitten minulla oli näitä kokouksia, muutama sovittuna, minulla oli semmoinen vajaan 1,5 viikon reissu tulossa. Ja minä ajattelin, että kerta kaikkiaan rahat on loppu, lasku tuollainen odottamassa, joulu tulossa, täysin mahdotonta. Minäkin olen taipuvainen masennukseen ollut ennen uskoon tuloa. Olisin voinut vaipua siihen masennukseen ja voivotella Herran edessä. Olosuhteet ovat tällaiset, jäänyt sinne rukoilemaan ja huutamaan Herran edessä. Ei tästä tule mitään, sinä olet hyljännyt minut. Kaikki kaatuu päälle. Ihmiset nauravat, mukamas sinulla oli joku kutsu. Aivan siinä kutsun alkuvaiheessa, kun työ oli alkanut. Jos me olisimme katsoneet vaimon kanssa siihen olosuhteeseen, niin minä en olisi voinut lähteä matkalle, vaan me olisimme joutuneet lähtemään puhumaan ihmisille ja kerjäämään joltain tai tekemään jotain järjestelyä tai muuttamaan jotain suunnitelmia. Mutta Herra on voimallinen. Ja me olimme niin mahdottoman tilanteen edessä, että oli helppo luovuttaa asia Herralle. Koska tämä on niin mahdotonta, että Herra, tässä ei ole mitään mahdollisuutta. Niin Herra, sinä olet luvannut pitää huolen, niin sinä pidät huolen. Minä lähden ja vaimolle sanon, että älä murehdi. Ja minä uskoin sitä vähän, mutta vaimo uskoi paljon enemmän. Hän rohkaisi minua, kun minä aloin jotain mutisemaa, niin vaimo minulle sanoi, että mehän luotamme nyt Herraan. Älä epäile. Mutta minä sen verran epäilin, että minä halusin laittaa merkin Herralle, että kun minä tuolta matkalta tulen, niin minä laitan sinulle merkin, että tämä 1/3, tuo 500 euroa, olisi koossa silloin, kun minä tulen, tavalla tai toisella. Ja sitten minä tiedän, että ei ole mitään hätää, että kyllä se tonnikin tulee. Ja kun se matka tuli, sillä matkalla Herra oli puhunut ihmisille, joku antoi jotain, joku toinen antoi jotain. Ja sitten kun minä olin saanut niitä siellä matkalla, minä ajattelin, että en minä edes laske niitä, että mitä on tullut. En minä uskalla laskea, koska se luo epäuskoa. Kyllä minä vähän tunnustelin. Sitten matkalla oli niitä, että minä kiersin eri paikoissa, niin tuli jännä asia, että Herra puhui minulle, että nyt tämä joululahja pitäisi antaa tuolle. Anna 50 euroa tuolle joululahjaksi. Minä ajattelin, että Herra, että mitenkä se sitten onnistuu se 500 euroa tulla, kun minä niitä annan pois sitten sitä mukaan, kun niitä tulee.
Mutta minä tottelin. Minä ajattelin, että tämä on mahdotonta. Ja kun se tulisi päivä, kun minä tulin kotiin, niin minä katsoin, että mitä siellä kirjekuoressa ja mitä oli tilillä. Niin se oli 500 euroa se raha. Ja minä iloitsin ja riemuitsin. Se oli tasan 500 euroa. Vaikka olin antanut pois ja antanut toisillekin, Herra oli täyttänyt kaiken. Ja tiesin, että se tulee täyteen se kaikki. Ja kun se eräpäivä tuli, niin muutama 10 senttiä oli yli rahaa. Kaikki sai maksettua ajallansa. Ja Herra käytti niin ihmeellisiä asioita siinä, että tuo paikallinen seurakunta, tuo Luterin seurakuntakin tuli, kuulkaas, vähän ennen joulua joku nainen tuli sieltä ja tuli käymään ja toivottamassa hyvää joulua. Ja minä ihmettelin, että kun me emme oikein ole ollut kovasti tekemissä, oli jossain rukouspiirissä tai sellaisessa käynyt, niin sanotaan, että kun heille on kerääntynyt vuoden aikana tänne tällaista, jota hän on laittanut lähetystyöhön ja tänne ja tuonne ja sinne. Ja nyt sitten kävi niin, että kun tilinpäätös tässä oli vuodenvaihteessa lähestymässä, niin meille jäi vähän vielä tätä rahaa tänne näin. Ja he miettivät kovasti, että kenelle, mihinkä me tämä käytetään. Niin joku oli kertonut, että mutta meidän paikkakunnallahan on se sellainen uskonvaraisesti kulkeva evankelista, että viedään se lahja sinne. En kuulu Luterin kirkkoon, en kuulu helluntaihin, en vapaaseen mihinkään. Mutta he toivat sen. Ja se oli yhtenä osana sieltä. Mutta älä katso koskaan olosuhteisiin, koska Jumala koettelee meidän uskomme. Hän vain joskus joutuu viemään meidät niin ahtaalle, että meillä ei ole enää mitään mahdollisuutta itse yrittää järkeillä ja pähkäillä. Mutta hän, joka on kutsunut sinut ja minut, on voimallinen, on paljon suurempi kuin me ymmärrämmekään. Siksi olkaa järkähtämättömät Herran työssä. Oli sinun olosuhteesi mitä tahansa, lähde liikkeelle. Tee iloiten se työ Herralle, vaikka sinun olosuhteesi olisi mikä tahansa. Kun palvelet Herraa, niin kuin tämä veli tässä alussa lainasi, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin kaikki muu siinä ohessa annetaan. Ihan kaikki. Ei se ole sinun murheesi. Sinun vastuusi ei enää ole se, vaan hänellä on vastuu. Sinä olet hänen omaisuutta. Ja jos sinä kuulut hänelle verellä lunastettuna, olet hänen omaisuutta, niin eihän sinulla ole enää vastuuta, vaan se on hänellä. Halleluja! Kiitos Jumalalle. Nyt me kiitämme tässä vielä loppurukouksessa ja sitten me siirrymme rukouspalveluun. Ja katsotaan, mitä Herra tekee. Kiitos kaikkivaltias, rakas, armollinen Isä Jumala, jonka pyhien kasvojen eteen me olemme tänä iltana saaneet kokoontua Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinä olet tänä iltana hoitanut meitä monella eri tavalla ja kiitos, että rakas Jeesus, sinä olet kantanut meidän asioitamme tänäkin iltana. Herra, minä oikein rukoilen ja pyydän, että anna tämä sanasi, jonka olet antanut minun puhua näiden todistusten lisäämänä, niin Herra, puhua meidän jokaisen elämän tilanteeseen tänäkin iltana sillä lailla, että se olisi ravinnoksi ja se olisi elämäksi. Herra, anna näiden sanojen uppoutua niin voimallisesti, jotka ovat sinun sanojasi ja kaikki, mitä Herra sinun sanasi liittyy ja ovat totuutta, niin Herra, pysytä ne niin voimallisesti siellä, että ne kasvavat oikeata kasvua. Mutta jos on jotain, mitä tahansa väärää tullut mukana, niin Herra, pyyhi pois ne kaikki sieltä, Herra, joka ei ole sinun sanasi totuutesi mukaista. Herra, siunaa näitä rakkaita pieksämäkeläisiä ja ketä tästä läheltä ja kauempaakin on tullut. Herra, anna heille se valtava luottamus. Anna heille se valtava usko. Herra, se minkä sinapin siemeninkin osalta riittää meille. Herra, niin että me voisimme ottaa vastaan ne lupaukset ja elää niiden mukaisesti. Tehdä se työ, minkä sinä, Herra, sydämessä meille jokaiselle lasket. Se on pieni työ, Herra, sinun valtakunnatasi eteenpäin menemiseksi. Olkoon meidän työmme mitä tahansa, niin ovat edeltä valmistettuja. Herra, anna meillä vain nostella jalkamme, Herra, niiden rämeikköiden ylitse ja niiden risukkojen ylitse, joita vihollinen yrittää laittaa meidän eteemme. Herra, älä anna meidän katsoa niihin olosuhteisiin, älä katsoa meidän niihin kaikkiin vaikeuksiin, vaan Herra, anna meidän katsoa sinuun uskon alkajaan. Sinuun nostaa katseemme, rakas Jeesus.
Meidän riuhtoa irti itsemme sitä masennuksesta ja sitä sairauden vallasta ja kaikesta esteestä, mikä milloinkin tulee meidän eteemme. Herra, kun tuo painava, masentava voima tulee meidän eteemme tai joku pilkkaava, halveksuva sana tulee meidän ajatuksiimme, pelottavakin joskus. Niin Herra, me tiedämme, että sinä et sitä ole lähettänyt. Me tiedämme, rakas Jeesus, että sinä et näin meitä kohtele, vaan sinä olet voimallinen antamaan voiton meidän kaikesta. Koska Jumala, sinä olet antanut meille voiton kaikesta Jeesuksessa Kristuksessa. Anna meidän ottaa vain se sana vastaan ja lähteä eteenpäin, Herra. Aina kun sinä haluat meidän tiemme kulkevan sinun teitäsi pitkin, eli joka päivä. Herra, rakkaiden ystävien luokse todistamaan, Herra, puhumaan heille, auttamaan heitä, näkemään ja katsomaan heidän ongelmiinsa, auttamaan yksinäisiä, sairaita, köyhiä, apua tarvitsevia. Anna Herra meille se vilpitön usko sinun, että sinä voit kaiken. Kaiken sinä voit meissä. Herra, tänä iltana sinä olet puhunut monelle sydämelle. Herra, tänä iltana sinä olet puhunut monelle. Herra, ja olet osoittanut oikein, minä tunnen oikein, kuinka täällä on monta esimerkkiä noussut eri ihmisten sydämiin, jolloin sinä olisit halunnut heitä kantaa käsivarsillasi, sanoa rakkaille lapsellesi, tässä poikani, tässä tyttäreni, minä odotan sinun vieressäsi, että sinä tämän kuormasi kantaisit minun syliini, heittäisit sen minun päälle tuon murheen, tuon mikä on sinun eteesi laitettu. Minä haluan sen ottaa sinun päältäsi. Älä sinä taistele sen vaikeuden edessä. Älä sinä katso siihen olosuhteen, joka tuntuu velitse pääsemättömältä. Katso, minä olen sen jo voittanut. Minä olen sen jo pois pyyhkinyt sinun edestäsi. Anna vain se tähän, koska se on valhe. Se näkyväisessä oleva, niin se on valhe. Se, mikä on totuus, se on näkymätöntä. Se on hengellisessä maailmassa jo tehty ja ratkaistu. Tänä iltana sinä olet monelle puhunut, että Herra, me olemme niin monta kertaa epäonnistuneet tässä uskon kilvoituksessa, mutta sinä et meitä syytä, sinä et meitä lyö etkä alista, vaan sinä annat uuden mahdollisuuden. Ja minä oikein pyydän, Herra, että me voimme tänä iltana tässä hetkessä tehdä siitäkin parannusta sinun edessäsi. Herra, että me olemme taipuneet tähän valheeseen, me olemme ottaneet vastaan tuon valheen. Me olemme lannistuneet, Herra, vaikka olisit ollut valmis auttamaan. Anna, Herra, meille anteeksi tänä iltana meidän syntimme. Ja Herra, sinä oikein näet, kuinka täällä monelle sydämellä on pisto sydämessä tänäkin iltana. Ja anna taistelumieltä, Herra, jokaiselle. Että jokainen saa taistella, Herra, tämän jalon taistelun loppuun asti kilvoitellen. Sinun voimassasi, Herra. Mä oikein koen, että sinä, rakas ystävä, laita silmäsi nyt kiinni ja pääsi painoksiin, niin mä kysyn sinulta. Että jos sinä tässä Jumalan kasvojen edessä, kun me olemme seurakuntana koossa, tahdot tunnustaa tämän syntisi ja häpeän, jonka olet joutunut ehkä kantamaan Jeesukselle tässä hetkessä. Nyt me emme katso oikealle, emme katso vasemmalle. Me kunnioitamme jokainen toista. Nosta vaan kätesi ylös tässä hetkessä nyt Jeesukselle. Herra näkee sinun kätesi, Herra näkee sinun kätesi, Herra näkee kaikki nämä kädet. Kiitos Jeesus, kiitos näistä käsistä, kiitos, kiitos, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Ja voit laskea sitten kätesi alas, kiitos Jeesus, sinä näet kaikki nämä rakkaat ystävät, jotka ovat tunteneet piston sydämessä. Ylistys, kunnia sinulle, rakas Jeesus, sinä olet armollinen tänä iltana. Sinä annat anteeksi tämä meidän laiminlyöntimme, Herra, tämän meidän pelkuruutemme, Herra, tämä mikä meillä on lannistanut meitä. Jeesus, sinä annat anteeksi tänään näille rakkaille, jotka tunnustivat, hylkäsivät tämän. Kiitos, että saan Jumalan palvelijana tässä hetkessä julistaa sinulle, rakas ystävä, kuulija, sinun syntisi anteeksi annetuksi ja karitsan verellä pestyksi puhtaaksi. Ole vapaa Jeesuksen nimessä sinun synneistäsi. Ja kiitos, Herra, että annat tänä hetkenä vapauden. Annat oikein voiman laskeutua korkeudesta ja saa täytyä sillä voimalla. Herra, joka kantaa näiden vaikeuksien ylitse, joka kantaa tämän näkyväisen ylitse. Herra, että tulevina viikkoina ja päivinä, Herra, saa oikein todella luottaa siihen, että sinä autat, vaikka minä en ymmärräkään. Että sinä autat,
vaikka minä en käsitäkään, miten sinä tulet tämän tekemään, mutta minä luovutan sen sinulle. Herra, kaikki on tässä, ne on sinun. Herra, kaiken sinä olet edeltä valmistanut. Tässä nämä ovat, Herra. Minun ongelmani, minun vaikeuteni, minun mahdottomuuteni, minun sairautenikin joskus, jos ne ovat esteenä. Herra, auta. Kiitos, että anna tällaisen voiton tulla. Anna tällaisen vapauden tulla. Jeesuksen nimessä minä oikein julistan sinulle voittoa. Julistan oikein voittoa näistä kaikista vaikeuksista. Ja perkeleen valta olkoon kukistettu sinun elämässäsi Jeesuksen nimessä, koska se on jo kukistettu Golgatalla. Me vain julistamme sitä tänä päivänäkin meidän elämämme. Kiitos veren voimastasi, joka vapauttaa. Kiitos veren voimasta, joka vapauttaa tässä hetkessä. Ja antaa syntien sovituksen. Antaa vapauden, antaa rauhan. Ja antaa toivon, aivan ihmeellisen toivon, halleluja, sillä hän on voimallinen viemään sinut lävitse. Ole vain uskollinen kuolemaasi asti ja palvele Herraa iloiten, aina innokkaana Herran työssä, aina innokkaana Herran työssä. Vihollinen vihaa sitä, kun me olemme innokkaita Herran työssä. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Tuntui miltä tuntui, näytti miltä näytti, mutta hallelujaa sanoo tämä veli taivaallinenkin, joka on kärsinyt pikkuisen enemmän kuin me. Hän on veli taivaallinen, 72 vai 3 vuorokautta oli vankilassa, ilman vettä, ilman ruokaa. Jumala piti hänet hengissä. Ja kun hän sinä päivänä, kun vanginvartijat ja nämä vankilan johtajat tulivat hänen luoksensa, kun omaiset olivat tulleet katsomaan häntä viimeistä kertaa, näkivät, kuinka Jumala voima laski tähän luhrankoon, joka ei ollut kuin luuta ja nahka ja 37 kilon painoinen kuin hän oli. 73 vuorokauden kuluttua Jumala laski hänen sellaisen voiman, että hän julisti, vaikka ei ollut viikkoihin enää pystynyt puhumaan, hän julisti Jumalan evankeliumia. Ja kaikki nämä vanginvartijat ja vankilan johtajat tulivat uskoon. Lue, jos saat käsisi, jos et ole lukenut tämä veli taivaallisenkin kirja. Ja näet, mitä Jumala voi. Näet, mikä hänellä on valta. Hän ei ole pikku Jumala, vaan hän on valtava. Hän on ylitse meidän ymmärryksemme. Halleluja. Tulkoon uskon lahja sinulle Jeesuksen nimessä. Tulkoon uskon lahja sinulle Jeesuksen nimessä. Halleluja. Tuonelan portit eivät kestä, sillä sellainen on seurakunta, joka on Kristuksen seurakunta. Halleluja. Ylistys, kunnia Jumalalle. Hänelle kiitos ja kunnia kaikesta. Hänelle kunnia tästä illasta. Kiitos Jeesus. Halleluja. Tule tänne. Jeesus haluaa siunata sinua. Mikä on sinun asiasi? Tulemme rukoilemme sinun puolestasi. Jeesuksen nimessä. Halleluja.